No niin, huomenta vaan. Hyvää kesäaamua kaikki ystävät. Nyt on tuolla lehdistössä taas kirjoitettu pitkästä aikaa oikein niin kuin tiukkaan sävyyn aloe verasta. Pitää ehdottomasti lopettaa sen käyttö, se aiheuttaa maksaa, arvojen kohoamista ynnä muuta kaikkea vaarallista. Ja mua ne jutut vaan niin kuin naurattaa, kun tässä on nyt kuitenkin itsekin jo 8,5 vuotta kyseistä ainetta nautittu joka ikinen päivä, niin ihan nyt sitten sen kunniaksi, että sitä on saanut nauttia jo 8,5 vuotta joka ikinen päivä, niin mä päätin nyt oikein juhlapäivän kunniaksi kaataa itselleni siis niin piripintaisen lasin kuin vaan ylipäänsä pystyy. Hyvä, että pysyy mehut lasissa. Ja aion nyt juoda tämän ihan kertakaikkisesti tästä nyt sitten vaan niin kuin pois. Ja aion juoda tämän huomisaamunakin ja tästä lähtien joka aamu hamaan hautaan saakka ja aion elää pitkän terveellisen elämän, koska kyllä tää vaan niin hyvää tekee. Ja nyt lähtee terveydeksi. Hyvältä maistuu, älyttömän hyvältä tuntuu, hyvää tekee. Eihän sitä nyt muuten tuommoista joisikaan. Mutta tää on mun tapa, jokainen päättää mitä tekee. Mä ainakin voin ihan älyttömän hyvin ja on iloinen tästä asiasta. Hei, hauskaa päivää, ihanaa aurinkoista päivää kaikille. Moi!